Siinäpä ois tuota metri haak. Nenä ees. Kokkellaan kelepo kun tuo 18 senttinen luttero sille. Lähti jo liikkeelle. Ai jää kun löö, mutta ei pysy. Tullaan kuvelle. Onpa virittu. Aika hyvästi me siimuja. Mikähän paljon? On virikkä. On virkkä. Jarrut on nimittäin aika tiukalla. Kevyt haakisetti, niin... Oho, ottipa voimis. Se lävitettiin eikä tälle lämminkin ole pittunut. Tuo sillä oli suus. On tämä pitempi kuin maitti. On se. 1,12 m. On komia. Komia kalaa. Oi.